Terve. Maistetaan nyt sitten tätä Pekarin kanarisottoa. Tämä Pekari Foodsilta tuli mulle silloin fanipostia ja tämän näköistä risottoa. Tämä on kuiva tuotetta. Eli säilyy ihan huoneen lämmössä ja on varmaan tämmöisellä retkilläkin hyvä, kun kevyttä rinkassa, jos tekee tämmöisiä pidempiä vaellusmatkoja sun muita, niin mä tein siitä kasvisrisotosta video ja se oli todella hyvää ja maukasta ja mä laitan tuonne kuvaukseen linkin siitä ja mä laitan sitten Pekari Foodsin sivuille ja Facebook-sivuillekin sinne samalla sitten linkit. Mutta mä odotan paljon tältä kanarisotolta kyllä, koska se kasvisisotto oli jo tosi hyvä. Tää on sitten niin laktoositon, soijaton, kananmunaton, gluteeniton. Elikkä tää käy sitten vähän kaikille. Ja valmistus on se sama, että lisää 4,5 desiä kiehuvaa vettä ja sekoita. Valmista uunissa ilman kantta 200 asteessa 30 minuuttia. Ota uunista ja anna hautua peitettynä 10-20 minsaa. Ja sitten pistä pöytään Pekarin parasta ja nauti. Että se vakio. No Pekari menee kyllä niin kuin maku edellä eikä raha edellä. Että sikäli ja mä tein sen kasvisisoton, niin mä keitin sen, koska tätä voi keittääkin. Ja niin kuin mä siinäkin videolla sanoin, niin tähän uuteen etikettiin tulee sitten keitto-ohjakki. Että jos sä keittää semmoinen 25 minsaa ja saman verran vettä ja muuta, niin nyt mä ajattelin sitten, että maistanpa sitten, kummasta tästä tulee uunissa. Voi tulla ihan eri makusta. Tässä on sitten aineosat, niin riisi 53%, palmurasva, kana 10%, herne 3%, maitodextriini, muunneltu tärkkelys, omena 2,2%, suola, maissitärkkelys, kermajauhe, aromi, kurkuma, sokeri, sipuli, kokosrasva, rypsiöljy, sinappi, siili. Ja tämä on niin kuin kyllä Pekarilta, niin esimerkiksi ne sinapit, ne on kyllä niin kuin mun makuun ihan huippua. Mä oon niistäkin tehnyt videon, mä laitan kuvaukseen alle linkin, niin saatte katsoa. Ja sitten täällä on myös se Pekarin sinappinäkkileipä, se on kyllä niin kuin, no se on aika kova, se on tämmöiselle huonohampaiselle, mutta kyllä mäkin sitä pystyin syömään, niin se tosiaan on ovelan makusta näkkäriä, että kun kaupassa vaan sattuu silmiin, niin suosittelen ostamaan kokeeksi. Ja tämä tosiaan, kun tämä on kuiva tuote, niin tässä on niin 10.6.2021 viimeinen käyttöpäiväkin, että nämä säilyy silloin pitkään. Sisältö on 160-170 grammaa. Ja valmista tuotetta siitä tulee tuommoinen 520 grammaa, että semmoinen. Mutta aukastaas ja tän näköistä. Siinä näkyy kananpaloja ja herneitä ja kaikkea. Ja mä tosiaan odotan paljon täältä. Tältä, koska se, niin kuin mä sanoin, se kasvisisottokin oli tosi hyvää. Mutta ajattelin jo tosiaan, että mä tein uunissa sen ja mulla on tässä sitten tämmönen uunivuoka. Sitten tässä on 4,5 desilitraa vettä. Noin. Sitten nämä sekoitetaan vaan tänne joukkoon.
sillä lailla huolellisesti tänne vetäjoukkoon. Tässä olisi varmaan Vispilä ollut kyllä niinku parempi. Täytyy sitten tarkkailla uunissa, että tota, kuinka tämä vesi haihtuu siitä, niin sitten sekoittelee välillä, vaikka mä en tiedä sitten palaako tämmöiseen, niin kuin eikö tämä mahda olla teflonia tämä vuoka, niin eiköhän se siinä tarpeeksi sekaisin on, niin ei muuta kuin uuniin. Siinä on sitten uuni 200-asteinen ja mä laitan sitä ihan tonne ylös, mä laitan tuohon keskivälillä sen, niin voi sitten tota vähän katsoa välillä, ettei se pääse kuivaan. Tää on 10 minuuttia ollut, hyvin tää täällä näyttää kiehuvan aika mukavasti. Ei muuta kuin vähän sitten tota vispilällä sekoitetaan sitä, ettei se pala pohjaan. No ei se kyllä pala tämmöisessä vuokassa näemmä. Mutta hyvä, että aina välillä on tietysti sekoittaa. Noin. Nyt se on ollut 1,5 tuntia siellä, niin se on ihan hyvän näköistä tuli. Sitten sanottiin, että 10-20 minuuttia niin kun sitten antaa sen vetäytyä. Mulle on sopivaa kantta, mutta laitetaan nyt toi pelti siihen. Siinä se sitten vetäytyi 10 minuuttia ja ihan tämmöstä hyvän näköistä on kyllä, ettei siinä mitään. En tiedä sitten, tää varmaan tulee kyllä uunissa parempaa. Paha sano, vielä maistetaan. Tässä on hyvä semmonen kermanen maku, mutta tässähän oli kyllä kermajauhetta. En tiedä sitten, mä tein sen kasvissisoton keittämällä ja tän uunissa, että onko siinä nyt sillaisten makuero. Olisi tarvinnut tehdä niin kuin sekä että ja siinä maistella. Mutta tää tuntuu ihan hyvältä ja tässä on niin kuin semmonen kermanen maku paremminkin. Ei ollut kyllä pettymys. Tääkä, niin kuin ei ollut se kasvisrisottokaan. Se oli kyllä sillä lailla, että sit se oli niin kuin mausteinen, mutta tässä tulee niin kuin just toi kerma niin kuin semmoisena pää. Tai se on niin kuin kermajauheesta, että olihan tää gluteenitonta ja kaikkea muuta laktoositonta, niin tää pystyy kaikki syömään. Kyllä tässä niin kuin uunissa tulee semmoinen. Nyt kun tätä enemmän tuossa maistui, niin uunissa tulee jotenkin parempi kuin keittämällä mun mielestä. Koska kuitenkin mä tein sen kasvisrisoton videon eilen. Mä tein näitä niin kuin valmiiksi, niin tota, siinä on kuitenkin se muistikuva vielä sillä lailla tallella. Että tästä tulee jotenkin sillä lailla kiinteämpää niin kuin uunissa. Ja sitten se on aika helppo, kun mullakin tosiaan toi teflonvuoka. Siinä ei pääs sille ottaa pohjaa kiinni kuin jossain alumiinikattilassa. Tämä menettelee kyllä ihan ruoallisukkeenakin. Mutta kyllä tästä niin kun, tästä tulee 0,5 kiloa valmista, niin kyllä tästä nyt pari ihmistä syö semmosen normaalin aterian, paitsi minä tietysti. No joo, se olisi vaikka kuinka paljon, kun tämä on tosiaan niin hyvä tämä ja sama se kasvisrisotto, että näihin jää vähän koukkuu. Kertokaa kommenteissa tosiaan, että oletteko paljon näitä Pekarin tuotteita niin kuin maisteluja, niin kuin tätä kanarisottoakin ja sitä kasvisrisottoa ja sinappeja ja sinappinäkkäriä ja mitä kaikkea niillä on sitä herkkua.
Mä oon kyllä niin kuin tätä tykästynyt näihin, niin kuin tääkin on todella hyvää. Se kasvisisot oli kans kyllä semmoista, että siinä oli ne mausteet niin kuin tuli enemmän esille. Tässä ei tule sillä lailla mausteet, mutta tää on semmoista hyvän kermasen makusta. Sillä että tää on niin kuin joka kuluttajalle. Että tätä ei kukaan voi sanoa, että tämä olisi niin kuin tulista tai muuta. Että tämä on niin kuin todella semmoinen kaikille sopiva. Kieltämättä tämä oli kyllä hyvää. Siis jos ajatellaan sillä, että siinä kasvisisotossa tosiaan, niin kuin sanoin, niin ne mausteet oli siinä niin kuin aika paljon pääosassa, niin mä sillä lailla niin kuin tykkäsin siitä enemmän, jos nyt ajatellaan järjestystä tai sillä lailla, mutta sitten taas kun mä oon semmoinen maustepää, niin mutta tää on ihan tosiaan semmoinen hyvän kermanen ja ihan syötävä ja ihan 5/5, ettei siinä mitään. Tosiaan, että kyllä tätä tulee varmaan ostettua kaupasta, kun näkee jossain, niin tätä. Sitten vielä se liharisotto jäljellä, mistä mä teen vielä kans sitten semmoisen maisteluvideon, että tähän asti ei ollut kyllä mikään näistä pettymys, että ihan kelpo syötävää. Kyllä mä tätä suosittelen kaikille maistaa, että jos vaan kanarisotosta tykkää. Mutta tämmöistä tällä kertaa ja kiitos kun katselitte ja tilaa kanavani, jos et ole tilannut ja kiitos uusille kanavan jäsenille. Ja liity jäseneksi, jos haluat tukea mun kanavaa ja kommentoi ja peukuta ja jaa kavereille ja ei tässä sitten taas muuta kuin morjens.